Lindberg, Ukkonen ja Littmanen ja kolmella kärkipelaajalla Sumiala, Kelm, Paatelainen. Näin Jukka Ikäläinen, maajoukkojen valmentaja, aloittaa tämän ottelun. Ja vastaavasti Färsaarten kokoonpano on seuraavanlainen. Maalissa Jens Martin Knudsen. He pelaavat 4-4-2 pelijärjestelmällä. Johannessen, hänen veljensä 7, Magni Janskur, on myöskin toinen keskikentän pelintekijä. Tämä veljes kaksikko peliä käytännössä on pyörittänyt, mutta kyllä se pyöritys on aika pieniin jäänyt, eli enemmänkin Färsaaret on joutunut puolustuskannalle niin kuin ennen peliä odotettiinkin, eli ei se kenttäpelissä pitäisi Suomen veroinen olla, mutta siitä huolimatta se vaarallisesti pystyy pelaamaan tämänkin tilanteen. Se kaivaa itselleen Tud Jonsson. Ja laukaus poikittain maalin eteen, eikä ollenkaan huono ratkaisu. Ja Kari Laukkanen Suomen maalissa näyttää, että tarkkana pojat. Numero 10 Tud Jonsson, Tanskassa Lyngbyn joukkueessa pelaava ammattilainen. Hyvä keskitys. Mutta sieltä ei hyökkääjä pelaaja, eli Jan-Allan Müller tilanteeseen ennätä. Eriksson. Ja jälleen juostaan Sumialalle. Hän ohittaa Hansenin aika helposti ja Sumiala hakee vetovaikkaa. Ja nyt tulee komea maali. Antti Sumiala tekee maalin ja vihdoin ja viimein Suomi avaa maalitilinsä. Kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa on pelattu 36 minuuttia. Komea kierteinen veto Antti Sumialalta. Ja näin tämä Ikastissa nykyisin ammattilaisena pelaava pelaaja tekee viidennessä A-maaottelussaan toisen maajoukkueuran maalinsa. Se oli hyvä hyökkäykseen lähtö, erittäin hyvin Tuomas Eli Hansenin, Sumiala harhauttaa ja sitten lähtee tarkka laukaus aivan ollut. Yksi Boltonin avainpelaaja suorastaan, joten siinä mielessä Miksu on luonut hyvää uraa Skotlannin vuosien jälkeen, kun Jari Litmanen nousee voimakkaasti jälleen ja tuo Suomen hyökkäyksen. Nyt on sellainen paikka, mistä Jari kyllä pistää Miksulle paremman paikan, mutta ei vieläkään. Ja sen jälkeen tulee punainen kortti. Ottelun islantilaisen erotuomari Gylfi Urrason näyttää punaista korttia. Tässä tilanteessa näette uudelleen vielä, kuinka Litmanen nostaa rauhallisesti pallon Mika-Matti Paatelaiselle. Ja tämä kukkaa. Ja siellä tahallinen käsi. Ja sen seurauksena ulosajo Tuomas Eli Hansen ulos ja Suomelle rangaistuspotku. Ottelun toista puoliaikaa pelattu kohta 7 minuuttia ja tämä B36 Tushavnin pelaaja lähtee kentältä pois ja Suomen rangaistuspotku pitkästä aikaa rankkari ja Jari Litmanen tällä kaudella Ajaxille 5 maalia, viime kaudella uskomattomat 26 maalia Hollannin liigassa ja pistääkö Suomi tästä 2-0, Litmanen varma maalintekijä ja Vuoren varmasti pallo pesään ja Suomi siirtyy Helsingin Olympiastadionilla 2-0 johtoon rangaistuspotkusta, jonka viimeistelee Jari Litmanen. Seitsemän minuuttia ottelun toista puoliaikaa pelattu. Ja siinä vielä kertaalleen Jari Litmasen ratkaisu. Jari, 23-vuotias huippuammattilaisemme, 37. A-maaottelu tänään Suomen paidassa. Ja neljäs Jens Martin Knudsen, joka on Färsaarten maalissa, muistetaan varmasti ennen kaikkea tästä kuuluisesta piposta, jota hän piti päässään. Ja vuonna 90 hän Färsaaret teki maansa jalkapallohistoriaa. Tekeekö sitä se nyt täällä, kun se rakentaa hyvän tilanteen ja Laukkanen tulee loistavasti maalistaan. Toinen upea pelastus tässä ottelussa. Sato Ruun joukkueessa pelaava ammattilainen on myöskin pitkästä aikaa maajoukkueen ympyröissä. Pelaa alempana keskikenttä pelaajana Sumiala, taistelee yhdessä Janskurin kanssa ja sen jälkeen Jonsson. Aika pirteä kärkipelaaja ja menee taitavasti ja syöttääkin hyvin ja siinä on nyt jälleen paikka ja siinä on lähellä Färsaarten kavennusmaali. Ja nyt Suomen puolustusta on kyllä viety muutaman kerran pahasti. Hyvin. Erittäin hyvin. Se vaatii tietysti sitä, että oikealla puolella numero 5 Petri Helin ja vasemmalla puolella numero 6 Janne Lindbergin ovat puolustustehtävissään tunnollisia. Litmanen. Ja Litmanen pelaa taitavasti sisään, jälleen yritti siinä hakea Sumialaa. Siitä tulee kuitenkin Magni Janskur, Färsaarten kapteeni, varmistamaan. Magni Janskur, joka tänään täyttää 26 vuotta. Vahvasti tulee Anders Eriksson esiin.
Rasmussen, Hjelm hyvin ottaa pallon itselleen ja nyt on Suomella jälleen paikka, Litmanen. Ja siinä pallo varmasti maaliin ja Suomi siirtyy 3-0 johtoon. Todella komea paikka, jossa Ari Hjelmille nyt annetaan vuorostaan suuri kiitos siitä, että hän karvaa pallon Janos Rasmussenilta itselleen. Ja Litmanen pamauttaa tässä ottelussa toisen maalinsa. Kohta 27 minuuttia ottelun toista puoliaikaa pelattu ja siinä näette, kuinka Ari Hjelm ottaa pallon Rasmussenilta. Ja Litmasen vahva veto ja sen jälkeen tarkasti alakulmaan. Siinä ei pysty Joni Jönsseen häiritsemään Jaria ollenkaan. Ja saman tien Jari vähän siitä, että kyllä siellä Suomi on rakentanut oikein todellisen muurin sinne eteen. Mahtava määrä miehiä on Färsaarten maali viivalla tällä hetkellä ja Ukkosen paha kierteinen veto, jossa kuitenkin Knudsen liimaa pallon itselleen. Koville on joutunut tämä 27-vuotias maalivahti, mutta kunnialla hän on selvinnyt, vaikka kolme palloa hänen selkänsä taakse on pystytty pistämään. Pari kolme tilannetta hän on sen sijaan pelastanut, eli Suomella voisi näitä maaleja olla huomattavasti enemmänkin. Litmanen. Hyvä puolenvaihto Mäkelälle. Suomen puolustus on saanut olla aika rauhassa. Paatelainen. Ja Paatelainen väkisin esiin ja sinne pallo menee. Se kimpoaa kyllä onnekkaasti sinne, mutta Mika-Matti Paatelainen murtaa nyt sen taian, mikä häntä on riivannut kauan. Ja Suomi siirtyy jo 4-0 johtoon. Nyt alkaa olla ilotulitusta. 75 minuuttia kokonaispeliaikaa käytetty, yli puoli tuntia ottelun toista puoliaikaa ja Mika-Matti Paatelainen tämän tilanteen rakentaa ja veto lähtee siitä ja se kimpoaa puolustajan jalasta maaliin. Väkisin voimalaisiin ja numero 2 Uuli Johannessen on siinä edessä ja ohjaa kyllä erittäin tyylipuhtaasti pallon maaliin, mutta heittoa heittämässä. Ja Eriksson noussut jälleen sinne, Erikssonin päätä haetaan ja hyvin tulee luukulle. Sumijala pääsee tilanteeseen ja kyllä siellä jälleen pallo kimpoilee aika lailla sen näköisesti, että se olisi käynyt Färsaarlaispelaajan kädessä. Sen sijaan siellä kengät ovat jo myynnissä ja Suomelle tilanteesta kulmapotku. Tässä tämä tilanne uudelleen. Sumijala pääsee ja kyllähän siinä Mörkköyden kädessä pallo hieman käy ja sen jälkeen kenkäkin on pantu jo jalkaan ja nyt tulee Sumialalle paikka ja hän pääsee vapaasti kukkaamaan. Kaksi suomalaispelaajaa myöskin maalillisessa vapaana. Aivan yhtä maalia tässä on pelattu. Antti Sumiala. Ja Knudsen avaa Helin. Färsaarilla tällä hetkellä on 172 seuraajaa, vajaa 3000 luetteloitua pelaajaa, joten maan jalkapallokulttuuri on vielä lapsen kengissä. Sitä kertoo muun muassa se, että maassa on vain yksi nurmikenttä. Kaikki muut ovat tekonurmikenttiä, kun jälleen on paikkaa ja siitä tulee varma maali. Ja sen rusikoi sisään Mika-Matti Paatelainen. Ja Suomi siirtyy ottelussa 5-0 johtoon. 85 minuuttia pelattu ja tämä on tietysti sellaista ilotulitusta, mitä tämä stadion yleisö haluaa ja varmasti suomalainen jalkapalloyleisökin haluaa. Sumijala nousee ja leikkaa ristiin. Takaa nousee suomalaispelaajista. Paatelainen ohittaa väkisin siinä Rasmussenin. Nyt sen torjuu vain puolittain. Ja näin myöskin Mika-Matti Paatelainen tekee tässä ottelussa toisen maalinsa. Ja eiköhän se Miksunkin kipsi nyt. 3-0 Jari Litmanen hyvän yksilösuorituksen jälkeen. 4-0 Mika-Matti Paatelainen, kun 75 minuuttia oli pelattu. Ja sama mies 85 minuuttia pelattu, loppunumerot 5-0. Paatelainen 2 maalia, Litmanen 2 maalia.